pienen eteen. Ja sitten joutuin matkahan, me käymme riemuiten. Kulkuset, kulkuset, riemuin hölkkäilee. Nonniin, se on Joon Ulokstari. Puli moi ja tervetuloa uudemmin ja pariin. Sinne on ne video pari, kun te voisitte joululaulutestiä, että mikä joululaulu mä olen. Näin niin. Sinne on kotin tärkein jouluperinteisesti, josta en luovu. Kotin koristeleminen joulun kunnoimista, joista hautoilla käynti ja kynttilöitä synnyttäminen, jouluerkkujen nauttiminen ja joulun ehmo hyvässä seurassa ja tietysti joulupukki kinkkua niin paljon, että et myö. Otetaan noin, koska mä saa yleensäkin jouluna kinkkuu. Kenen kanssa vietä mieluummin joulua perheen ympärille seurassa ja riemunka? Yksin tai yhdessä ei sillä niin väliä vanhojen sukulaisten seurassa, koska ei voi tiedä, mikä joulu jää viimeiseksi. Yksin tai otetaan toi. Millaista joulua odotan tätä vuotta? Tunnelmista ja rentoa harrasta ja hiljaista riahankasta ja hauskaa, hilpeä ja hermononna. Tunnelmista ja rennoa. Mikä näistä on eniten mielessä? Muut ylhäällä oraista vielä on vain se häkkimi sun emusirkuttajan. Myös musti ja miri ja pikkuinen miri on riheelle saamun. Joulutäynä on kinkkaan kylteä potkaskia. Oot niin, no älä huolisi ja nosta pystyn taas päin jo hetki sun kanssasi käyn. Millainen musiikki virittää sinun joulutunnelman? Melankolinen, perinteisen tai uudemman ja sama tuurivoittoinen joulukonsertti. No, mä laitan noin ihan sama. Mitä toivon joululahjaksi? Joulun kauniimman uutuuden kelpaava aina. Ruoka, juoma, ja herkua. Laitetaan toi. Mikä on suosikki jouluherkusta? Kuiva, kakku ja lusikka. Leivät, joulun on oppi pari krekki, kinkku, sinappi. Laitetaan noi joulutornu ja pipari, vaikka mä krekkiä hirveesti juo, tai en oo juonut ollenkaan, koska mä en oo krekki ihminen, mutta valitsen silti ton. Lasket tulos. Haluan pitää perinteisestä kiinni ja olet valmis urhaamaan rahaa ja aikaisen eteen, jos täydellisen joulutunnelma tavoiteltu vaati satojen kilometrin matkustamista, niin sinähän sen myös teen. Jouluna kaipan ennen kaikkea kuitenkin rentoutumista ja tunnelmista. Kyllä. Tänne video tällä kertaa, se on seuraava video, heippa!